Hello, fellow Biafrans, lovers of freedom. My people, you can see all the throwbacks that our Prime Minister has showcased on his Twitter handle, indicating that he is now going to dedicate everything he has built in Finland to Biafra land, starting from his political career. If you watch the video, you will see the picture of his campaign era where he is now resigning. His picture is on the van when they used to campaign some years back. You will also see the picture of him saying that he has sacrificed his political career for Biafra, and Daily Post carried it. My people, there is nothing like someone who will be dedicated. He is here with the Prime Minister, current Prime Minister of Finland. My people, our PM is deep-rooted in Finland. Nobody can take that away from him. Our PM is someone that came to the land where he is. He wants to serve the people, and he did serve them. Now look at him talking to people in the local area, and that was when he was still very young, before now that he has decided to leave all these things he has built in Finland and focus on Biafra. So what is stopping us? You will listen to him where he was actually talking to the villagers, going around the whole village. Minkälainen ongelmia tai minkälainen vaikeuksia ja haasteita sä olet kokenut ja niin lapsiperheen? No, varmaan suurin ongelma, jos täällä jotakin hörhöjä pyörii näissä puistoissa. Että se on ainut oikeastaan, mikä on niinku huolestuttanut ehkä pikkusen. Että ei täällä nyt ongelma ole, mutta täällä törmää noihin sellaisia ihmisiä, ketkä nyt ei välttämättä tänne puistoihin kuulu. Kuulu, joo. Ja ei välttämättä niinku lapsi mukana. Joo, ei todellakaan. Joo. Et siellä on bussissa muita kuin lapsia sitten. Okei. Okay. Kaljaa ja tämmöistä. Mutta ei se nyt ongelma täällä on, mutta välillä tapaa. Joo. Millä tavalla voidaan niinku puututtaa? No ei siinä muuta kuin ukot pois täältä. Et jos ei täällä olla niinku leikkimässä, niin ei tänne. Se, että kyllä täällä muutkin voi istua, mutta sitten jos rypätään ja rellestään, niin se ei oikein kuulu tällaiseen. Joo. Tää oikeasti liittyhän niinku turvallisuuslaki. No joo, siihen kyllä oikeastaan. Joo. Turvallisuuslaki. Kyllä. Okei. Ja niin onko itse asiassa esimerkiksi tapahtunut sulle tai... No ei, siis oon mä joskus täällä nähnyt ja sillä lailla vähän ärsyttää, jos täällä huuetaan ja yrvelletään, mutta ei se nyt, meitä nyt ole vielä haitannut, että poika on niin pienet, häntä nyt ei vielä semmoista nyt kiinnostakaan, mutta joo. Ei se, mä en ole kokenut ongelmaksi, mutta joskus törmää. Niin kyllä, joo. Vai huolestutaan. No joo. Ehkä enemmän naispuolisille sitten, että ne saattaa kokea niin. Okei. Aivan. Tai sitten otetaan tämä myös. Ja mitäs niin mieltä olet koulun lopettaminen ja näitä? No tietysti meillä kävi hyvä tuuri isomman tytön kanssa, että hän pääsi pieneen kouluun ja siellä tehtiin remontti nyt ja parakeissa ne oli, mutta musta nämä pienet koulut on itsekin pienessä koulussa joskus ollut niin mukavia kouluja, että olisi niin alaluokat erikseen ja sitten vasta yläluokalla. Okei. Mä oon pienempien koulujen kannalla enemmän kuin näiden isojen. Joo. Eli olet sitä mieltä, että koulu on eri paikoissa? Joo. Sillä lailla alakoulu omassa ja yläkoulu omassa. Joo. Sitten jos niitä lopetellaan, niin silloinhan aina kasvaa koot niissä kouluissa, mitä jää jäljelle. Mä en ole sen kannalla, että kannattaisi opettaa. Joo, okei. Onko tää niinku koulujutun lisäksi mitä sellaisia, mitä olet kokenut esimerkiksi kuntapalvelut niin lapsiperheille ja näin poispäin? No ei, kyllä mun mielestä Lahdessa on ihan hyviä asioita, että ainakin tällaisten pienten asiaisten kanssa, että neuvolat enää toimii, hammaslääkärit eilen käytiin itse asiassa ja ei ole kyllä
Okei, se on ihan loistava. Joo. Loistava. Mitäs päiväkodissa? Päiväkoti, joo. Meillä on 10 hoitopäivää pikkupoitsu kanssa, että ei sielläkään oikeastaan, että mä en ole nähnyt ongelmia, että joo. Meillä on mennyt aika hyvin. Luuletko, että esimerkiksi olisi hyvä, jos 4 lapsi per henkilö per hoitaja esimerkiksi ottaa? No joo, ehkä se tietysti, että oho, no niin, tuu vaan tän. Ehkä se voisi tietysti olla sellainen, että vähemmän, että kyllähän yhdenkin kanssa itsellään jo taistelemista tässä ja tuolla se taas viipottaa. Että se on mitä vähemmän tai mitä enemmän vähemmän lapsia per hoitaja, niin se on aina parempi. Se on aina parempi. Aikaa jää kuitenkin enemmän. Joo, okei.